Mä en tietänyt, kuka tää lapsi oli. Mä siis kutsuin aivan tuntemattoman tyypin mun synttäreille. Tiedättekö mitä? Mä olin tosi outo lapsi. Varmaan moni voi samaistua, mutta mä olin mielestäni todella omituinen lapsi. Ja aina jos me katsotaan jotain vanhoja valokuvia tai videoita, niin mä häpeän silmät päästäni, koska mä vaan mietin, että miten mä oon voinut tehdä jotain tiettyjä asioita. Ja mä ajattelinkin, että koska mun mielestä mulla on ollut paljon omituisia tapoja lapsena, niin mä tein tästä ihan erillisen videon. Musta kyllä samaan aikaan tuntuu, että kommentit tulee olemaan silleen, että eihän toi nyt edes ollut outoa. Kuulisit, mitä minä tein lapsena. Te voitte olla tuomareita tässä tilanteessa. Voitte sitten sanoa, että olinko mä nyt sit outo vai en. Samaistutteko vai ettekö? Miten mitä höpinöitä, mennään suoraan näihin kohtiin, koska näitä on nyt jonkun verran. Aloitetaan tällä helpolla. Mä inhosin tomaatteja pienenä. Mut mä rakastin ketsuppia. Tää on mun mielestä vaan niin outoa, koska siis en mä tiedä, ootteko tajunnut, mut siis ketsuppihan on tomaattia. Toki ketsuppi kyllä sisältää kaikkea muutakin kuin sitä pelkkää tomaattia. Ketsuppi on tomaateista valmistettu hapan imellä maustekastike. Tavallisen tomaattiketsupin raaka-aineet ovat tomaattisose, etikka, sokeri, suola ja mahdolliset mausteet. Musta on myös ihanaa, että tämä Wikipedia halusi tarkentaa erikseen, että tässä kuvassahan siis on ketsuppia. Kiitti Wikipedia tosi paljon. Eli siis makeeta tomaattia käytännössä. Mut silti tää ei vaan mene jakeluun, koska mä en voinut syödä tomaattia tomaattina, mut sit jos se oli murskattuna, niin sit se oli ihan silleen nam, nam, nam. Samanlaisia tällaisia juttuja olisi myös se, että mä en tykännyt syödä porkkanoita, mut mä rakastin porkkanaraastetta. Tää on vielä oudompi, koska kirjaimellisesti siihen ei ole lisätty mitään. Se porkkana on vaan eri muodossa, yhä edelleen. Jos mut kysytään, että syöksä porkkanat porkkanoina vai porkkanaraasteena, niin mä tuun sanomaan aina loppuun asti porkkanaraaste. Koska porkkanaraaste on ihan sika hyvää. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu, mutta kun porkkana menee palasiksi, niin siitä tulee vaan niinku makeampaa ja parempaa. Myös nyt yksi ruokaa liittyvä, ja tähän varmaan moni voi samaistua, mutta Dominot, niin aina pienen söi sen pelkän täytteen. Ja mä muistan, silloin kun mä oon ollut ehkä jotain 4 tai 5 tai jotain tällaista, meillä oli tulossa mun äitin ja mun luokse kylään tyyliin mun mummi, jos mä yhtään muista oikein. Ja meillä oli siis dominoita, mitkä piti olla meille kaikille. Ja pikkusara on ollut silleen, että hei, otanpa tosta koko ton keksipaketin ja syön niistä kaikista ne täytteet. Ja jätän sitten mun mummille ja mun äitille ne keksit. Että hirveän kiva. Mut en mä enää sitä tee. Kyllä mä nyt syön dominot ihan dominoina. Oikeesti. Mulla olisi monta tällaista ruokaan liittyvää juttua vielä, koska mä olin oikeasti tosi nirso lapsena. Ja mä en vaan niinku suostunut edes maistamaan asioita, jonka mä jo nyt sanon, että se on huono idea, koska se avaa niin paljon maailmaa, kun vaan maistaa asioita ja löytää ihania ruokia. En koe enää olevan hirveän nirso, mutta pienenä olin. Ja se on ollut varmaan aikuisista ihan sika ärsyttävää. Toinen! Tää on ihan super outo, mutta pienenä, ja nyt puhutaan niin kuin ala-asteijästä. Jos mä halusin olla pois koulusta, ja tietenkään ei voinut olla pois koulusta, ellei ollut kipeänä, mä saatoin istua meidän takapihan oven edessä paljain jaloin siinä kylmällä lattialla, että mulle nousisi lämpö. Mä en tiedä oikeasti toi auttoiko se yhtään, mutta ihan hirveetä. Minä istun nyt tässä niin kauan, kunnes mulle tulee lämpöä, että mun ei tarvitse mennä kouluun. Mä kerroin tästä joku aika sitten mun äitelle, ja mun äiti oli ihan järkyttynyt, koska se ei tiennyt, että mä oon tehnyt tätä. Se on ihan silleen, mitä? Ootko sä valehdellut mulle? Mä oon tosi pahoillani, äiti. Mut mä olin pieni ja aika tyhmä. Niin kai sä voit antaa mulle anteeksi, eiks niin? Mä en tiedä, pystynkö mä. Älkää tehkö tälleen. Mä en tiedä, miksi mä tein näin. Aina, kun mulla oli mun viikonloppukarkit, niin jokainen karkki siitä karkkipussista piti syödä eri tavalla. Mä saatan tehdä tätä vieläkin joskus, en toki aina, mutta mulla on siis joku, että siis se on paljon miellyttävämpää syödä niitä karkkeja, kun syö jokaisen karkin vähän eri tavalla. Yhdestä vaan niinku haukkaspalan, yhtä vähän imeskeli, yhden syö silleen niinku kokonaan, tekee vähän yhdistelmiä, laittaa pari karkkia samaan aikaan suuhun, katkaisee sen puoliksi. Siis vaihtoehtoja on loputtomia. Se teki vaan niinku karkinsyömisestä vaan 100 kertaa hauskempaa. Ja ne säästyi myös pidempään, koska mulla aina kesti ihan karkin syömisessä pidempään. Varsinkin, jos mä söin sit sellasen millin kokoisen palan kerrallaan. Seuraava. Mä tykkäsin nukkua pesässä. Mulla oli siis pienenä parvisänky. Ja mä tykkäsin tehdä silleen, että mä laitoin mun peiton sellaiseen rinkulaan ja tyynyn sinne rinkulan sisään. Ja sit mulla oli ihan hirveästi pehmoleluja.
jotkut asiat eivät näemmä muutu. Ja sit mä pistin niitä joko sinne mun pesän sisään tai sit siihen ympärille. Siis syy miksi mä tein tätä, niin kun mä menin nukkumaan, niin mä halusin leikkiä olevani Pokemon. Kun mä menin nukkumaan, niin sit mä menin nukkumaan sinne pesään, koska mä ajattelin, että mä oon Pokemon. Semmonen sitten, että... Joo, tätä mä en tee enää, mä lupaan. Pitää nyt ihan tarkentaa, että mitä näistä mä en tee, koska en mä enää niin outoa. Kuulkaa, mä voisin tehdä erillisen videon mun oudoista tavoista nyt, koska... eikö meillä kaikilla ole omat oudot tavat? Tää seuraava on tapahtunut kans enemmän silloin, kun mä oon ollut niin kuin tosi pieni, että just ehkä jotain 3 tai 4. Ja vähän jatkuu myös sit, kun mä menin Neskariin. Mä oon siis pienenä halunnut kutsua tuntemattomia ihmisiä meille kylään. Me ollaan saatettu vaikka mun äitin kanssa istua junassa, ja sit mä oon vaan ruvennut siinä miettimään, että... toi tyyppi tuolla. Se varmaan haluaisi tulla meille kahville. Ja sit se on mennyt jotenkuten tälleen. Moi! Mä tiedän, että sä ootit, että mä kysyn, niin tulisiks se meille kahville? Mun äitillekin sopii ihan varmasti. Mitä suurimmat pahoittelut, että mun tytär häiritsee sua tällä tavalla. Mutta hei, mukavaa junamatkan jatkoa. Sara, nyt mennään. Entä se kahvikutsu? Äiti on varmaan ollut tosi iloinen, kun mä oon pyytänyt jotain ihan tuntemattomia meille vaan kylään. Mä sanoin, että tää jatkuu, kun mä olin Eskarissa, koska mä aloitin Eskarin silleen, me oltiin just muutettu, eli mä en siis tuntenut ketään mun Eskarista. Ja mä aloitin sen Eskarin tosi silleen, jotenkin silleen outoon aikaan, että mulla oli synttärit siinä tosi lähellä. Ja siis mulla on synttärit marraskuussa, niin siksi mä sanoin, että mä aloitin Eskarin outoon aikaan. Osa lapsista oli siis ehtinyt olla siellä Eskarissa pari kuukautta, ja mä olin kerännyt vähän tutustua muutaman tyyppiin, vaan ihan silleen pikkasen. Mulla oli tulossa synttärit, ja mä halusin pitää kuitenkin kaverisynttärit. Mä olin tehnyt kutsut mun äidin kanssa ja sitten mä menin Eskariin oikein tyytyväisenä. Mulla oli mun kutsut kädessä ja jaoin ne mun kavereille sitten. Kunnes mä huomasin, että yksi mun kaveri, annetaan sille nyt nimeksi vaikkapa Leena. Muutetaan nyt nimi. Tuttavani Leena täältä Eskarissa oli kipeänä. Leena ei ollut tänään Eskarissa ja nyt mulle jäi tää yksi kutsu, enkä mä tiedä mitä tälle pitäisi tehdä. Toinen tyyppi, vaikkapa Maria. Maria tuli mun luokse ja oli silleen, hei mä voin ottaa sen kutsun. Ja tässä siis huomiona, mä en ollut ikinä puhunut Marjalle. Mä en tietänyt, kuka tää lapsi oli. Ja mä olin vaan silleen, Okei, jos sä haluut tulla, niin mikä siinä? Tuntematon tyyppi. Mä siis kutsuin aivan tuntemattoman tyypin mun synttäreille. Mut musta ja Marjasta tuli kavereita Eskarissa, joten hyvä homma. Nyt otetaan yksi kohta mun äidiltä, koska mä uskon, että äidillä on tarinoita. Okei, no toivottavasti mun äiti soittaa kohta, koska mä haluan kysyä siltä. Pienenä mä kävelin ja puhuin unissani paljon, ja tää nyt ei oo sinänsä niinku outo tapa, koska se on nyt on ihan silleen tavallista, ja moni ihminen kävelee ja puhuu unissaan, joo. Mut mä tein tosi outoja asioita unissaan. Mä en vaan kävellyt ja puhunut unissaan. Ja tästä mä olen kuullut tarinoita, koska yllättäen mä en muista itsenästä mitään. Miten mä nyt sanoisin tän, mut mä kerroin sen, että mulla on siis parvisänky. Ja se oli aika korkea parvisänky, te tiedätte, no ne on korkealla. Tarina menee siis näin, että oli synkkä ja myrskyinen yö. Mun äiti, se heräsi yöllä ja kuuli jotain ääntä mun huoneesta ja päätti tulla katsomaan, että hänen tyttärellään on kaikki kunnossa. Ja mitä tapahtui? Yllätti hänet, koska tämä about 7-vuotias tyttö päätti hypätä alas sieltä parvisängystä unissaan. Joo, mä siis hyppäsin alas mun parvisängystä unissaan, kuulemma. Enkä herännyt tähän, miettikää sitä. Hei, mun äiti vastasi. Terve, onko sulla hetki aikaa? Ei, mä kuvaan siis parhaillaan videota, voit sanoa hei videolle, jos haluat. Ai niinku nyt? Joo, nyt. Hei videolle vaan sitten. Mä haluaisin kysyä sulta kysymyksen. Kyllä. Haluaisitko jakaa mun seuraajille jonkun oudon tavan, mitä mä tein pienenä, tai joku tosi outo juttu, mitä mä tein pienenä? Apua. Mitähän oudon mä oon tehnyt pienenä? No niin, mitähän kaikkea oudon mä oon tehnyt pienenä? Niin paljon. Sä et muun muassa voinut syödä banaani ikinä isona, se piti aina pilkkoa pienen pieniksi palasiksi, sulla piti olla pikku haarukka, millä sä söit banaania, koska sua ällätti koskeesti. Sä et halunnut ikinä itse laittaa sukkia jalkaan, kun sua ällätti sukat. Piti aina auttaa. No niin, no mut kiva. Riittääks nää? No joo, riittää. Ja hei, yksi kysymys. Näihin mun unissa kävelyihin liittyen. Niin eikö ollut näin, että mä hyppäsin parvisängystä alas joskus? Unissani. Kyllä. Joo, okei. Okay. Ja 8 kuukauden ikäisenä sä oot myös pyöräyttänyt itse pinnasängystä.
No niinpä tietysti. Se on ollut sitten ihan sellainen jatkuva tapa. Myös, sä oot lähtenyt vaeltaan ulko-ovesta pihalle, että mä sain sut just kiinni. Ja oon löytänyt sut kerran myös vaatekaapista nukkumassa. Niin, siis kyllä. Joo, kiitos äiti paljon hei näistä. Voidaan jutella myöhemmin lisää. Joo. Noniin, heippa. Moi. Jee, kiitos äiti. Mut siis herätettiin myös vaatekaapista ja pihalta. Tämä siis kävelin tosissaan unissani paljon. Palataan takaisin syntymäpäiviin. Tosiaan mä pidin näitä kaverisynttäreitä ja mä inhosin ja inhoan, kun mulle lauletaan synttärilaulua. Se on ehkä kiusallisin hetki maailmassa, kun sun pitää vaan istua siinä ja hymyillä. Kaikki katsoo sua ja laulaa sellaista laulua. Siis oikeesti synttärit on kyllä pelottavia, jos niitä rupeaa miettimään tarkemmin, koska niinku kaikki kokoontuu sun ympärillä ja laulaa sulle sellaista tosi pelottavaa laulua ja tuijottaa sua. Että sä voit sammuttaa kakun, joka on tulessa. Että sellaista sitten. Mut joo, tosiaan, siis aina kun mulle ruvettiin sitä laulamaan niillä kaverisynttäreillä, niin mä päätin siis lähteä karkuun. Siis mä lähdin, siis juoksin karkuun ja menin piiloon. Mä olin vaan silleen ja juoksin karkuun. Ja nyt mennään viimeiseen, ja tää on todella, todella random. Ja mä en muista tätä ihan tarkalleen, joten saa korjata, jos joku muistaa tästä jotain. Mutta siis, kun mä leikin jotain kotileikkejä pienenä, niin melkein kaikki ruoka, mitä mä kokkasin, tai niissä leikeissä oli pikkelsiä. Mikä on pikkelsi? Pikkelsi. Joo, kaikki ruoka oli pikkelsiä. Mun on pakko googlata, mikä on pikkelsi. Pikkelsi on yleisnimitys useimmiten kasviksista valmistetulle kirpeäksi maustetulle etikkasäilykkeelle. Se on kuitenkin etikkasäilyke, missä on siis hirveästi erilaisia vihanneksia. Selvä. Mä muistan joskus, että puuhapetessä, kun oli tää farmarityyppi, niin se joko kokkas tai söi vaan tosi usein pikkelsiä, varmaan koska se oli farmari ja sillä oli paljon kasviksia ja näin edespäin, niin jostain syystä se siis vaan jäi jumiin tänne mun päähän se sana pikkelsi. Kaikki ruuat, mitä mulla oli joskus leikeissä, niin oli pikkelsiä, koska mä katsoin puuhapeteä. Kiitos puuhapeten farmarityyppi, inspiroit minua. Siinä oli nyt ihan tarpeeksi paljastuksia tällä kertaa. Hei, tässä kohtaa, jos teillä tulee mieleen jotain omituisia tapoja tai hassuja juttuja, mitä te teitte pienenä, niin kommentoi niitä tänne alas. Ehkä mä voin reagoida niihin jollakin videolla. Mä kokeilin tosiaan tässä videossa vähän erilaista tyyliä. Mä itse tykkään YouTubesta katsoa tosi paljon tällaisia animoituja storytime-videoita ja animoituja videoita, ja on nyt tosi inspiroitunut siitä, niin halusin nyt vähän kokeilla jotain tällaista pientä, että vaan vähän piirrän jotain kuvia tänne sekaan. Ja voisin ehkä jatkossakin tehdä vähän enemmän jotain tämän tapasta. Tämä oli hauska toteuttaa tätä videota. Ennen kuin hei lähdette, niin muistakaa niin ottaa tykkäys tälle videolle sekä painaa tämän kanavan tilausnappulaa ja kelloa sen vieressä, niin te ette tule missaamaan yhtäkään uutta videota, sillä mä julkaisen uuden videon pääsääntöisesti 2 kertaa viikossa. Mä toivon tosi kovasti, että te tykkäsitte tästä videosta ja se olisi seuraavan videon pariin, joten moikka!